I never meant to do the worst thing, not to you. 'Cause every time I read your message. Ai niin, tänään on ystävänpäivä. Vuoden pahin juhla, koska mä vietän sen aina yksin. Mut mä taidan mennä syömään aamupalaa, että mä myöhästy koulusta. Taidan mennä nyt kouluun, että mä myöhästy. Huomenta, kulta. Ai, huomenta, äiti. Sinun pitäisi mennä nyt kouluun. Joo. Ja muuten hyvää ystävänpäivää. Ai, ystävänpäivää. Onko joku etelät? No mä oon ollut joka ystävänpäivän yksin, ilman ystävää. No, olen ihan varma, että saat jonkun ystävän, tai joku muistaa sinua. Mutta tule ihmeessä syömään aamupala. Ja muista pukea tietenkin ensin. Joo. Noin, nyt menen syömään aamupalan. Menes nyt nopeasti kouluun, et myöhästy. Joo, moi moi! Hei hei, hyvää ystävänpäivää, samoin! Hyvää huomenta, oppilaat! Tänään me tehdään ystävänpäiväkortteja ja sen jälkeen meillä on matematiikkaa. Käyn hakemassa paperia, että voitte tehdä ystävänpäiväkortit. Tulen jakamaan kaikille paperia. Kenellä mä voisin tehdä tän? Kenelle mä tän annan? Siinä. Kiitos. Hyvää ystävänpäivää. Onko kaikki antanut jo ystävänpäiväkortit? Onko mä ainut? Kelle mä nyt tän annan? No, mitäs mä annan tolle? Kelle mä tän annan? Hetkonen. Jos mä antaisin tolle, se saattaisi ilahtua. Hyvää ystävänpäivää. Hei, haluaisitko tulla kahvilaan tänään? Joo, mikä ettei. Nähdään 3:00. Joo. Hyvää ystävänpäivää kaikki.